Moi ja tervetuloa mun kanavalle. Tää on Jona, Tarot ja Astrologia Suomi. Ja tänään meidän tarkoitus on katsoa, että mitä sinun täytyisi tietää sinun rakkauselämääsi liittyen. Meillä on tässä 4 ryhmää, on tähän kanavoinut kortit jo valmiiksi. En ole näitä vielä ennestään kattonut ja lähdetään tässä yhdessä katsomaan, että mitä viestejä täältä voisi sulle tulla. Täältä voi esimerkiksi näyttäytyä se, että kuka sun elämään voisi olla tulossa seuraavaksi, tai jos oot jo deittailemassa jotakin tai oot parisuhteessa, niin ehkä vähän sitä, että mihin suuntaan tämä teidän suhde tai yhteinen taival on tässä etenemässä tässä lähitulevaisuudessa. Yritetään pitää tämä vähän lyhyempänä, mitä mä yleensä pidän, että saadaan tähän mahutettua yhteen videoon nämä kaikki pakat. Eli meillä on tässä 4 pakkaa. Kuuntele omaa intuitiotasi, mikä näistä pakoista vetää sua eniten puoleensa, niin ehkä tässä pakassa voi olla sulle jotain henkilökohtaisia viestejä. Ja pidä mielessä se, että kaikki kohdat näistä ei välttämättä resonoi sulle, kun tämä on kollektiivinen luenta, tai voi olla, että sua vetää puoleensa useampi pakka, että voit käydä sitten useamman kuuntelemassa, että onko täällä jotakin sellaista, mikä sulle sielutasolla ja intuitiotasolla resonoi, että kannattaa siinä mielessä harkiten kuunnella omia tuntemuksia, että mikä pakka näistä ehkä herättää eniten kiinnostusta. Voit ihan pausittaa videon ja kuunnella, että mikä näistä pakoista vetää sua eniten puoleensa. Mutta pidemmittä puheitta lähdetään aloittamaan. Otetaan tästä tämä meidän ensimmäinen pakka. Siirretään nämä muut tästä vähän tänne sivummalle, niin saadaan enemmän tilaa näille meidän korteille. Eli ensimmäinen pakka. Mä tässä levitän kaikki kortit tähän pöydälle ensin ja lähden sitten avaamaan, mitä mä tunnen. Eli aloitetaan ihan tältä pohjalta ensin. Meillä on uhrin kortti. Sisäinen lapsi. Leijona. Meillä on tosi paljon tämmöistä tuleen energiaa tässä pöydässä nyt tällä hetkellä. Sitten meillä on tämän näköinen kortti, jossa näkyy tommonen kyyhkynen, joka sanoo, että et ehkä aina ymmärrä, miksi tietyt asiat tapahtuu sillä tavalla, kun ne tapahtuu. Näillä on kuitenkin kaikilla korkeampi tarkoitus sinun elämässäsi. Vaikeuksien ja tuhon kautta siunaus pian paljastuu. Jätetään tämä toistaiseksi näin päin tähän. Sitten meillä on täällä lehmän henki, joka sanoo, että ihmeet ovat loputtomia. Sitten meillä on 3 tarotkorttia. Meillä on sauvojen ässä, sauvojen kuningas ja auringon kortti. Toivottavasti mihinköhän mä siirtäisin näitä vähän näin, niin saadaan kaikki mahtumaan tähän pöydälle, niin näet sinäkin sinne ruudun toiselle puolelle selkeästi nämä. Ihan intuitiivisesti mulla tulee semmoinen olo mieleen, että mä en tiedä, onko täällä ollut tunnetasolla jonkunlaista haavoittuvaisuutta. Meillä on tässä tämän uhrin kortti, jossa sanotaan, että estät itseäsi uhriutumasta tai uhriuttamalla muita. Ja vähän mulla tässä kortissa, kun henkilö sulkee itsensä tuohon niin käsivarsien sisään ja upottaa varpaansa tuonne veteen ja vesi kuvastaa tunteita, että täällä on ehkä jonkunlaista puhdistumistyötä ja sulkeutuneisuutta ollut liittyen tähän sun ehkä tunnetason tai tunnemaailman puhdistautumiseen. En tiedä, onko täällä ollut jonkunlaista vaikeutta sun rakkauselämässä. Mä en tiedä, ootko sä ollut ehkä yksin jonkun aikaa. Mutta täällä on selkeästi hyvin voimakas aktivoituminen tapahtumassa sun rakkauselämässä, kun meillä on nyt leijonan korttia tässä. Sitten meillä on sauvojen ässä, joka on tuleen elementti, sauvojen kuningas. Kiinteänä merkkinä tai kiinteänä hahmona kuvastaa just leijonaa astrologisessa mielessä, ja sitten meillä on vielä aurinko, joka on leijonan hallitsija. Että meillä on nyt aika paljon leijonan energiaa tässä pöydässä. En tiedä, kuvastaako sulle henkilökohtaisesti tämä horoskooppimerkki jotakin. Voi olla, että seuraava henkilö, joka sun elämään tulee, niin hänellä on voimakas leijonan energia omassa kartassaan, tai hänestä huokuu hyvin vahva itsevarmuus. Mä en tiedä, että onko sulla ollut täällä tämmöistä kautta, että oot ehkä ollut jollakin tavalla sulkeutunut ja parantanut sun sisäistä lasta jollakin tavalla, mutta vahvasti mulla tulee semmoinen olo, että tämä henkilö, leijona, täällä muuten oli myöskin tässä astrologisessa kortissa, on sellainen henkilö, joka ei ehkä uhriudu
millään tavalla. Hän pystyy pitämään itsensä jollakin tavalla kevyenä kaikissa tilanteissa, kun täällä on tämä sisäinen lapsi. Tai hänestä huokuu tämmöinen lapsen omaisuus siinä mielessä niin kuin hyvällä tavalla, että hän ei ehkä välttämättä ota kaikkea niin vakavasti. Hänellä saattaa olla hyvin vahva itsetunto, mikä aiheuttaa sen, että hän ei anna itsensä uhriutua erilaisissa tilanteissa. Ja tämä voi olla ehkä sivuviesti sinullekin siinä mielessä, että kultivoida enemmän tämmöistä valon ja positiivisuuden energiaa, että mä tiedän, että jos siellä menneisyydessä on ollut vaikeita tapahtumia, niin totta kai ne pitää kiinni otteessaan, mutta se, että ei anna itsensä vajota sinne niin sanotusti veden syvään päähän, että koskettaa vähän varpailla ja käydä läpi niitä kokemuksia, mutta se, että ei anna itsensä tavallaan uhriutua siihen, että löytää se yhteys taas tänne sisäiseen lapseen. Mutta näin niin kuin rakkausmielessä mulla on semmoinen voimakas olo, että täällä on nyt aktivoitumassa, kun meillä on tulta, niin tämä rakkauselämä jollakin tavalla hyvin positiivisesti. Kesäkuukaudet varsinkin, kun täällä on tämä auringonkortti ja tosi paljon tätä valon energiaa, että tämä varmasti jollakin tavalla on merkittävä ajankausi sulle rakkausmielessä. Lehmä kuvastaa vakautta, mutta myöskin ruokkimista, että kun lehmistähän me saadaan maitoa, jolla me voidaan ruokkia, ja sitä kautta sitä maitoa voidaan käyttää erilaisten tuotteiden valmistamiseen. Musta tuntuu, että tämä henkilö on hyvin elinvoimainen, ja hänellä on paljon resursseja. En tiedä resursseja, onko sisäisessä mielessä vai ihan niin kuin ulkoisessa mielessä, että tämä lehmä täällä mulle kuvastaa myöskin härkää, joka kuvastaa kaikkea taloudellista vakautta, rahaa, resursseja, joita me halutaan hankkia, jotta me voidaan luoda vakautta meidän ympärille, mutta mulla tulee semmoinen olo, että tämä henkilö ei ole välttämättä kauhean semmoinen, sanotaan, niin kuin lehmä, joka etenee yksi askel kerrallaan, tai kun härkää miettii merkkinä, että härkähän on kaikista ehkä hidasliikkeinen, koska se on kiinteä maanmerkki. Mulla ei sellaista oloa tästä henkilöstä tuu, vaan mulla tulee semmoinen olo, että tämä henkilö on jollakin tavalla huoleton. Täällä tulee jotenkin tosi tämmöinen huoleton, kevyt, positiivinen energia, joka varmasti välittyy sulle. Mutta täällä kortissakin sanottiin, että et ehkä aina ymmärrä, minkä takia tietyt asiat tapahtuu tavalla, kun ne tapahtuu, mutta niillä on aina joku tarkoitus tai linkitys tähän meidän niin sanotusti kohtaloon. Ja voi olla, että täällä on ehkä jouduttu käymään jonkunlaista pettymystä ja vaikeita läksyjä, jotta sä pystyt ehkä asettaa jonkunlaisia rajoja, kun täällä taidettiin jossakin täällä mainitaan, että personal boundaries, mikä tarkoittaa omien rajojen asettamista, että täällä on varmasti jonkunlaista tällaista läksyä joutu käymään läpi. Ja tässäkin sanotaan, että vaikeuksien kautta siunaus paljastuu. Et en tiedä, onko ehkä molemmilla teistä ollut jonkunlaista vaikeaa kautta, että nyt täällä on aktivoitumassa aivan uudenlainen energia, että kun me ollaan käsitelty tämä vanha täältä pois. Mutta hyvin vahvasti mulla tulee myöskin semmoinen olo, että jos sä oot käynyt jonkunlaista sanotaan parantumisprosessia tai pysähdysliikettä, ja nyt kun tämä uusi henkilö täältä tulee sitten sun elämään, tai voi olla sellainen, jonka jo tiedät, ota miten tämä sulle resonoi, mutta tämä voi olla hyvin positiivinen, tai tällä voi olla hyvin positiivinen vaikutus sun tähän parantumisprosessiin ja elämään yleensäkin. Musta tuntuu, että tämä auttaa sua löytämään yhteyden takaisin siihen sisäiseen lapseen ja ehkä parantamaan sieltä jotakin, mikä on jäänyt tällä hetkellä parantamatta, tai löytää se uudestaan yhteys sun sisäiseen maailmaan, sun sisäiseen sinuun tämän rakkauden kautta. Ja musta tuntuu, että tämä henkilö auttaa sua tässä prosessissa. Ja musta tuntuu, että tämä henkilö, koska täällä on näin voimakas tämä positiivinen ja itsevarma energia, musta tuntuu, että tämä henkilö ehkä näyttää sulle jotakin, mitä sä oot ehkä pitänyt itsestäänselvyytenä, että tavallaan niistä pienistä arjen iloista, miten sä pystyt niistä jälleen nauttimaan jotenkin täysin lapsenomaisesti, niin kuin lapset, nehän ihmettelee kaikkea tosi paljon, ja ihan semmoiset arkiset asiat meille aikuisille saattaa lapsille olla tosi niin kuin mielekkäitä vau-juttuja. Että musta tuntuu, että tämä henkilö ehkä näyttää sulle, jotenkin avartaa sitä sun katsomusta, että sen sijaan, että me ollaan täällä liian sulkeutuneita johonkin ehkä tiettyyn mielentilaan tai näkemykseen maailmasta, niin musta tuntuu, että tämä henkilö jotenkin valaisee ja avartaa sulle tätä, että ehkä täällä ollaan oltu jotenkin liian pessimistejä jonkun asian suhteen, tai meillä, kun me tässäkin kortissa meillä näkyy henkilö, jolla on silmät suljettuna, että en tiedä, onko täällä jotakin, mihin sä oot tavallaan, että sä oot sulkeutunut jollakin tavalla jonkun asian suhteen ja tämä henkilö valaisee sulle sitä. Tai tämä voi olla ihan sitä, että no en mä löydä rakkauselämässä mitään, koska täällä tämä henkilö upottaa vähän varpaita veteen, eli siihen rakkauteen, mutta ei välttämättä uskalla sukeltaa siihen täysin kokonaan. Ja musta tuntuu, että tämä henkilö
on täysin autenttinen, vaikka ehkä saattaa aluksi tulla sellainen olo, että vau, tämä on liian hyvä ollakseen totta, tai tämä henkilö on aivan liian hyvällä tuulella, tässä on nyt joku koira haudattuna vai kissa haudattuna, miten se sanonta nyt menikään, mutta musta tuntuu, että tämä henkilö on oikeasti autenttisesti onnellinen. Ja se, että mistä tämä onni ehkä tulee, voi olla se, että henkilö itsekin on ehkä käynyt jonkunlaisia vaikeuksia läpi, että kun täällä puhutaan tästä vaikeuksista, ja hän on sitä kautta löytänyt semmoisen, että sen sijaan, että me yritetään tavoitella jotakin jossakin kukkulan päällä, ja ennen kuin me saadaan sen, niin me ei voida olla onnellisia. Musta tuntuu, että tämä henkilö näkee sen onnen kaikkialla, vähän niin kuin lapsikin näkee onnea ja valoa ja mahdollisuuksia kaikkialle. Musta tuntuu, että tällä henkilöllä on tällainen ominaisuus. 1+5 laitetaan yhteen, me saadaan numero 6, joka kuvastaa kesäkuuta. Että kesäkuu voi olla ehkä merkittävä kuukausi jollakin tavalla myöskin. Täällä on 1+7, saadaan 8, ja täälläkin kortissa näkyy 8. 7, 8, 5, 6. Eli tässä nämä kesäkuukaudet nyt on hyvin voimakkaasti korostettuna, kun mietitään numerologiassa, että mitä kuukausia nämä numerot edustaa. Eli täällä voi olla jollakin tavalla, ehkä jos et tiedä tätä henkilöä, niin tämä saattaa tulla sun elämään tässä vaiheessa. Tai jos sä tiedät jo tämän henkilön, niin teillä saattaa olla tämmöinen positiivinen, sanotaan ajanjakso tulossa teille molemmille. Ihan sivukommenttina joillekin teistä henkilöillä saattaa olla pitkät hiukset tai hiukset on jollakin tavalla korostettuna tällä henkilöllä, ne saattaa olla jollakin tavalla erilaiset, tai henkilö on päättänyt yhtäkkiä kasvattaa hiuksensa pitkiksi, tai en tiedä. Jotenkin hiukset saattaa olla jollakin tavalla linkitettynä, koska myöskin leijona yleensä on semmoinen merkki, että henkilö tykkää laittaa hiuksia jotenkin, tai vähän niin kuin täälläkin näkyy tässä lehmän kortissa tämmöistä niin kuin kasvistoa tässä pään päällä. Eli hiukset voi olla jollakin tavalla ehkä merkittävä ominaisuus tälle henkilölle joillekin teistä. Tai henkilö tykkää käyttää keltaista. Meillä on tätä keltaista näin paljon. Tai kultaa. Ehkä hänellä on kultaista korua tai kultaista sormusta tai korvarenkaita tai jotakin. Että hän tykkää ehkä koristella itseänsä jollakin tavalla. Tämä voi olla semmoinen, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Mutta tämä lapsi täällä hyvin voimakkaasti korostuu myöskin. Tässäkin kortissa meillä näkyy lapsi tuossa hevosen päällä. Ja hevonen vähän niin kuin kuvastaa tätä lehmää täällä. Että mä en tiedä, antaako tämä henkilö jotenkin tämän sisäisen lapsensa ohjata tätä suuntaa, mihin hän on menossa elämässä. Tai hän pystyy jotenkin kultivoimaan tätä henkistä tai sisäistä lastaan, ehkä luomaan resursseja. En tiedä, millä tavalla tämä voisi ehkä liittyä tähän luentaan, mutta hyvin tämmöinen elinvoimainen ja ehkä jollakin tavalla sisäisesti paljon resursseja tällä henkilöllä. Että hän ei välttämättä ole semmoinen, joka luovuttaa kauhean helposti asioiden suhteen. Hän näkee asioiden positiiviset puolet. Ja niin kuin sanoin, että tällä voi olla hyvin positiivinen vaikutus sitten sinunkin mielentilaat, jos tällä ollaan oltu jollakin tavalla ryetty suossa tai ei olla nähty ehkä sitä positiivista valoa ympärille. Musta tuntuu, että tämä henkilö tuo tätä valoa kyllä todellakin sulle ja sun elämään. Mutta tässä oli oikeastaan ensimmäinen ryhmä. Siirrytään tuohon toiseen ryhmään. Toivottavasti tämä sulle resonoi. Pahoittelut, jos tämä jää vähän pintapuoliseksi, koska mä yritän tässä saada mahdutettua nämä kaikki luennat tähän yhdelle videolle, niin sen takia vähän ehkä lyhkäisesti jää nämä, mutta toivottavasti tämä sulle resonoi ja antoi sulle vähän toivoa tästä kesästä, että hieno kesä sulle varmasti tulossa. Mutta nyt siirrytään toiseen ryhmään. Niin kuin sanoin tuossa ensimmäisessä ryhmästä, asettelen nämä kortit ensin tähän pöydälle ja sitten lähden avaamaan, että mitä mä täällä tunnen. Eli ensimmäinen kortti meillä on täällä muodonmuuttaja. Sitten meillä on siunausten kortti. Mieli. Siirrytään sitten asiassa vaikka tonne, niin saadaan vähän tilaa tähän. Sitten meillä oli tämän näköinen kortti täällä, joka sanoo, että ystävyys. Ruoki ystävyytesi sidosta sinun suhteessa ja rakkauselämässäsi, jolla on dramaattisesti parantava vaikutus. Jätän sen vielä noin päin tuohon. Sitten meillä on täällä hämähäkin kortti, tai hämähäkin henki, joka sanoo, että tee unelmistasi totta. Ja sitten meillä on 3 tarotkorttia. Täällä meillä on miekkojen 9, maljojen 4 ja sauvojen 7. Itse asiassa yritän tähän mahduttaa. Saisiko sen tuohon vaikka noin, niin näkyy hyvin sinne ruudun toiselle puolelle nämä kortit. Ihan päällimmäisenä aika voimakkaasti mulle tulee semmoinen olo, että täällä on ehkä joku ystävä, joka sulla on mielessä.
ja johon sä oot ihastunut, tai sulla on ystävä, joka on ihastunut suhun, ota kummin tää sulle resonoi, ja täällä on ehkä toiveena se, että me voitaisiin tämä tilanne muuttaa, että nyt kun täällä on tätä shapeshifteria, eli muodonmuutosta, ja sitten meillä oli tätä ystävyyden korttia, ja sitten oli vielä hämähäkin korttia, kaikki nämä vähän edustaa mulle sitä, että täällä on toiveena, että tämä ystävyys, jota me ollaan tässä luotu, eli me ollaan luotu tätä ystävyyden verkostoa täällä, niin me voitaisiin lähteä sitä muuttamaan paremmaksi, eli siis tämä luenta voi ihan resonoida ystävyystasolla myöskin, että täällä on ehkä toivetta se, että me voidaan lähteä luomaan tätä ystävyyttä syvemmälle tasolle, tai sitten se, että sulla on ollut mielessä joku ystävä, johon sä oot ollut ihastunut tai päinvastoin, ja täällä on ehkä toiveena se, ja ehkä jonkunlainen ilmaisukin siitä, että hei, voisiko tästä ehkä olla jotain potentiaalia johonkin suurempaan, ja riippuen siitä, että kumman puolella tämä on, täällä on ehkä ollut jonkunlaista pelkoa siitä, että jos ajatellaan, että toinen henkilö on ollut suhun ihastunut, että sä torjusit tämän tavallaan tarjouksen tästä, että hei, voitaisiko me lähteä vaikka deittailemaan tai treffeille tai jotain, että hei, mä tykkään susta, että tämä henkilö saattaa pelätä sitä tavallaan jarrua, mitä sä pistäsit, että hei, mä tykkään susta vaan ystävänä, kiitos, mutta ei kiitos, ja sen takia täällä on ollut jonkunlaista blokkia, että me ei olla edetty tästä ystävyystasolta tämän yli. Jompikumpi teistä on pidättänyt itteensä jollakin tavalla jumissa. Täällä ei olla avoimesti ehkä keskusteltu, täällä puhutaan avoimuudesta, että täällä ei ehkä olla täysin oltu avoimia. Muodonmuuttaja myöskin kuvastaa sitä, että me laitetaan jonkunlainen maski, että tämä on vähän tämmöinen niin kuin kameleontti, tämä taitaa olla se sana, kameleontti. Että me ollaan vähän niin kuin kameleontteja, että me esitetään, että joo, sä oot mun ystävä, mutta siellä taustalla kuitenkin meillä velloo suurempia tunteita. Mutta tämä pelko tästä tarjouksen torjunnasta pitää sitten tätä henkilöä tai sinua jollakin tavalla vielä lukossa. Mutta musta tuntuu, että tämä tilanne alkaa täältä muuttua, kun meillä on tässä Grand Trine Blessings, mikä tarkoittaa sitä, että meillä on nyt Dharma-huoneet aktivoituna, eli 1., 5. ja 9. huone astrologisessa kartassa, jotka kuvastaa tuleen elementtiä, ja tulihan kuvastaa kaikkea, että me aloitetaan jotain uutta. Mutta tämä uuden tavallaan aloittaminen vaatii sitä, että me myöskin toimitaan tässä meidän fyysisessä maailmassa. Meillä on motivaatio sitä, että me halutaan aloittaa jotain uutta. Ja tämä toiminta täällä reflektoituu siinä, että me lähdetään muuttamaan tämä meidän tilanne, että me ollaan oltu täällä ystävyystasolla, mutta me halutaan lähteä muuttamaan tätä joksikin isommaksi. Ja niin kuin sanoin, että ota tämä, miten tämä sulle resonoi, että kummin päin tämä toimii, mutta musta tuntuu, että tässä nyt ehkä täällä on 6 ja 6, eli kesäkuu voi olla jollakin tavalla merkittävä kuukausi, että tämä tilanne saattaa täältä jollakin tavalla lähteä muuttumaan. Että tämä verkosto, mitä me ollaan täällä Hämähäkin seitissä muodostettu, alkaa jollakin tavalla muuttua toisenlaiseksi. Ja täällä on toivetta sitä, että täällä on ollut jonkunlainen toive, unelma, että hei, mulla on ollut tämä haave, mulla on ollut tämä asia täällä mun mielen päällä, mutta miten mä lähtisin tämän tilanteen muuttamaan siten, että tämä voisi luoda todellisuuteen. Mutta tämä pelko täällä vielä on pitänyt ainakin toistaiseksi tätä henkilöä tai sinua jollakin tavalla jumissa. Ja musta tuntuu, että tällä henkilöllä tai sinulla on ollut myöskin ihan tarkoitus ihan alkuun luoda sitä ystävyyttä, että me saadaan luotua tämmöinen vahva verkosto, vahva siima tai seitti, johon me voidaan sitten myöhemmin lähteä rakentamaan, kun me tiedetään, vähän tunnetaan toisia paremmin ja tiedetään, että voisiko meistä olla jotain tämän isompaa. Ja jos tämä on pelkkä ystävyys, niin voi olla, että täällä on ehkä ollut jollakin tavalla pelkoa siitä, että voiko tästä ystävyydestä tulla jotain, tai ehkä tämä ystävä ei haluakaan mua elämään tai jotain, mutta täällä on selkeästi nyt, niin kuin tätä seittiäkin luodaan täällä, että tämä ystävyys täällä on voimistumassa ja voimistumassa. Ja sanoisin, että täällä on jonkunlaista muutosta tulossa positiivisella tavalla, että sitä, että mitä me ollaan ehkä haaveiltu, että tästä voisi tulla, niin musta tuntuu, että tämä vähän niin kuin täällä astraalimaailmassa on jo rakentunut, mutta se ei ole vielä heijastunut tähän meidän fyysiseen maailmaan. Ja nyt se alkaa sitten, sanoisin, täällä on tätä 6 numeroa aika paljon, että no tässä ei tainnut olla, mutta 9 käännettynä toisinpäin. Eli tämä kesäkuukausi varmasti täällä on, tai kesäkuu varmasti merkittävä kuukausi tässä tämän asian etenemisessä. Joillekin teistä tämä voi tulla ihan yllätyksenäkin, koska täällä jotenkin tulee semmoinen olo, että kun täällä puhutaan avoimuudesta, että sulle ei ehkä ole käynytkään mielessä, että tämä ihminen voisi tykätä susta, tai tällä henkilöllä ei ole aavistusta, että sä voisit tykätä tästä, että muutamalle teistä tämä voi ihan olla siis semmoinen status quoon ulkopuolinen tilanne, että no sanotaan samaa sukupuolta olevat henkilöt tai ehkä täällä on jonkunlaista uskonnollista eroavaisuutta tai jotakin, mikä ehkä ei silleen heti tulisi mieleen, että nämä ihmiset vois tykätä toisistaan tai että täällä olisi jollakin tavalla tämän tilanteen
sille, että te kaksi voisitte tulla yhteen ihan näin niin kuin käytännöllisistä syistä tai perspektiivistä katsottuna tai status quoon perspektiivistä katsottuna, mutta täällä oikeasti sitten on toisenlaista energiaa kuin se, että mitä se maski antaa ymmärtää, että muutamalle teistä tämä voi resonoida. Mutta ihan sitä, että sanoisin, että kannattaa pitää siinä mielessä avoin mieli tämän tilanteen suhteen, että jos sulla on ollut tätä ahdistusta tästä, että vitsi kun mä tykkään tästä henkilöstä, mutta mä en oikein uskalla ilmaista tätä, niin sanoisin, että kannattaa ihan avoimesti olla rehellinen, koska täällä nyt toivetta on siitä tästä niin kuin jollakin tavalla, että me aloitetaan joku uusi tavallaan teko tai alku, kun täällä on tätä tuulta, eli meidän täytyy nyt aloittaa jotakin. Että kannattaa ihan kerätä semmoista rohkeutta ilmaista se asia. En mä usko, että sanotaan, että jos täällä nyt olisikin semmoinen tilanne, että okei, no henkilö ei tykkääkään susta takaisin, mutta mä en usko sitä, että tämä millään tavalla tästä niin kuin sortus. Että musta tuntuu, että tämä ehkä vahvistaa teidän molempia luottamusta sitten siitä, että hei, sä oot uskaltanut olla mulle rehellinen, mä tiedän, että tämä ei ole ollut sulle vaikeaa ilmasta, mutta valitettavasti en tykkää takaisin, mutta mä haluan olla silti sun ystävä. Että täällä on, jos tämä nyt sattuisi näinkin käymään, että täällä ei molemmin puolin löydy sitä tuntemusta, niin musta tuntuu, että tämä kuitenkin avaa teille semmoista ehkä syvempää mahdollisuutta tutustua toisiin, että nyt te ehkä uskallatte riisua vähän niitä maskeja pois, mitä täällä on ollut, ja sitten jatkossa molemmat uskaltaa olla avoimempia sitten muista asioista, mitä saattaa teidän ystävyyden tiellä avautua, mutta sanoisin kuitenkin, että varmasti aika positiivinen alku täällä kuitenkin on tulossa. En uskalla sanoa, että voiko henkilö vastata sun tunteisiin vai ei, koska tämä on kollektiivinen luenta, että kaikille ei totta kai tule resonoimaan se, että nyt jos sä meet avaamaan sun tunteet tälle henkilölle, niin hän haluaa ottaa ne vastaan tai toisinpäin, että se kannattaa niin kuin siinä mielessä omaa intuitiota kuunnella, että mikä voisi olla semmoinen hetki, että jos sä haluat sitä tunnetta ilmasta, niin täällä voi ne molemmat skenaariot sitten tapahtua, että joko henkilö on myöskin ihastunut suhun tai ei ole, mutta se, että tällä on kuitenkin positiivinen vaikutus ja me saadaan itteemme pois täältä tämmöisestä ahdistuneesta tai niin kuin ahdistuneesta tilasta ja tämmöisestä, että me ollaan jollakin tavalla oltu seisahduksissa, kun me ei olla uskallettu tätä asiaa ilmasta, että nyt me ainakin saataisiin se sieltä kehosta ja mielestä pois ja sitten me on helpompi lähteä siitä taas luomaan jotain uutta sen sijaan, että me siellä ahdistutaan ja mietitään koko ajan, että mitä jos, entä jos tätä ja tuota, ja mun pitää koko ajan vetää jotain roolia tässä, että hei, no mä oon oikeasti vaan sun ystävä, vaikka oikeasti mä en olekaan, tai mitä ikinä, että siinä mielessä tulee vähän kevyempi olo sitten, että me ollaan saatu se ainakin puhuttua ulos, ja sitten meidän on helpompi lähteä siitä, että sanotaan, että jos henkilö nyt vaikka sanoisi, että hei, en mä tykkääkään susta, mutta mä haluan olla sun ystävä, nyt meillä on tilaa sydämessä ja mielessä, lähtee ehkä ehtimään jotain sitä parisuudetta potentiaalisesti jostain toisaalta. Että me ei olla enää investoitu tähän samaan henkilöön yhtä intensiivisesti, mitä me ollaan tähän asti, kun me ollaan vaan pidetty tätä energiaa meidän sisällä, mutta se ei ole sieltä päässyt vielä sitten vapauteen. Ja se, että eihän se ota eikä anna lähteä kokeilemaan, koska siis meidän elämä on täällä vaan kerran. Ja voit miettiä ihan sen näinkin päin, että jos sulla on nyt täällä joku henkilö, joka on suhun ihastunut, niin totta kai sä varmasti haluaisit tämän tietää. Oli sitten vaikka sä tykkäisit siitä ihmisestä, niin totta kai sillä sä haluaisit tietää, tykkääkö hän musta takaisin. Mutta vaikka täällä tulisi tämmöinen niin sanotusti yllätys, että hei, joku sun ystävä, johon sulla ei ole minkäänlaista romanttista tai seksuaalista mitään vetovoimaa muuta kuin, että tykkäät hänestä ystävätasolla, ja hän tulee sulle sanomaan, että hei, mä tykkään susta, niin etän sä sitä loukkauksena ota. Sehän on vaan hieno juttu, että me uskalletaan olla avoimia ja autenttisia ja kertoa, että hei, mä tykkään susta. Kyllähän se on semmoinen itsetunto-boosti myöskin henkilölle, että vautsi, täällä on ihmisiä, jotka oikeasti tykkää musta tällä tavalla, että eihän se ole mikään loukkaus. Niin samalla tavalla voit miettiä sitten, että kun täällä elämä kuitenkin on vaan kerran elettävänä, että miksei sitä mahdollisuutta sitten käyttäisi, kun se tulee eteen, että jos on semmoinen tunne, että hei, nyt on niinku ihastunut johonkin henkilöön, niin ilmaista se sitten ihan avoimesti, ethän sä siinä mitään menetä. Okei, se saattaa tuntua päivän tai pari pahalta, että kun henkilö ei vastannutkaan sun tunteisiin, mutta kyllä sä siitä pääset yli. Elämässä tapahtuu isompiakin asioita. Ja mun mielestä se on vaan hienoa, jos me uskalletaan käyttää tai ottaa niitä mahdollisuuksia, mitä elämä meille tarjoaa, ja lähteä sitten luomaan sitä verkostoa jonnekin. Ja jos tästä nyt ei poikea jotain, niin ehkä sitten seuraavasta poikea. Tai just sitä, että ehkä teidän ystävyys vaan syvenee sitten tämän tavallaan avautumisen myötä, ja sitten te pystytte lähtemään siitä sitten luomaan tätä teidän ystävyyttä syvemmälle tasolle. Mutta ota se, että miten päin tämä resonoi, tällä voi olla myöskin joku, joka on suhun ihastunut, ja tällä voi olla totta kai positiivinenkin vaikutus, että kunhan se nyt täältä niin kuin jollakin tavalla lähtisi avoimesti ilmaisemaan, niin tämä jollakin tavalla tästä lähtee etenemään, ja joillekin teistä, aika isollekin osalle varmasti tämä on molemminpuolista ihastumista, että kannattaa ottaa se riski, koska elämässä mitään ei saa ilman, että kokeilee niitä riskejä.
Mutta tässä oli oikeastaan tämänkertainen. Mä jätän tämän vähän näin pintapuoliseksi, kun mä yritän saada tähän yhteen videoon kaikki nämä pakat tulkittua, niin en voi sen isommin ja syvemmin lähteä nyt tällä videolla näitä avaamaan. Mutta toivottavasti tämä sulle tähän mennessä resonoi. Ja nyt lähdetään katsomaan, mitä meidän kolmas pakka täältä sanoo. Ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmille ryhmille, että avaan nämä kortit tähän pöytään ja sitten lähden siitä sitten tämän jälkeen avaamaan, että mitä mä täällä aistin ja tunnen. Ensimmäinen kortti meillä täällä on jumalallinen lapsi. Sitten meillä on rehellisyys. Luovuus, 5. huone. Tämän näköinen oli kuvapuoli tässä kortissa, joka sanoo, että jos voisit tehdä mitä tahansa, mitä se olisi. Vastaus sijaitsee sinun sydämessäsi, ei sinun mielessäsi, sillä sydän on portti sieluusi. Sitten meillä on täällä groundhog. Nyt en osaa sanoa, että mikä on suomenkielinen sana, mutta tämän näköinen eläin kuitenkin kyseessä, joka sanoo, että aika päästää irti. Ja taroteissa meillä on miekkojen lähetti, lanttien 6 ja ylipapitar. Tämä tuli todella selkeästi mulle, että mikä tässä nyt on teemana, mutta laitetaan nämä kortit tähän pöytään sille, että nämä kaikki mahtuu ja näkyy sulle sinne selkeästi. Eli tässä on selkeästi nyt joku tilanne, että tällä ei olla oltu rehellisiä. Vähän samalla tyylillä kuin tuossa oli tuo pakka 2. Sielläkin mainittiin tästä rehellisyydestä olemisesta, tai niin kuin sillä, että me ei olla tavallaan ehkä oltu jonkun tilanteen suhteen autenttisia, mutta tässä tämä korostuu hyvin voimakkaasti. Ja käännän tämän vielä näin päin, niin mä näen tämän tekstin täällä. Mä en tiedä, onko täällä jotakin tilannetta, että jompikumpi teistä ei ole rehellisesti kommunikoinut jostakin asiasta sydäntasolla. Lapsi mulle kuvastaa myöskin sitä autenttisuutta, koska sitähän lapset on. Ne ilmaisee itsensä juuri sellaisena kuin ne on. Ei ne osaa hirveämmin sen isommin vetää mitään rooleja ja maskeja, mitä me aikuiset ehkä osataan, että lapset elää just sieltä sydäntasolta, ja kun täälläkin puhutaan tästä sydäntasosta, ja tässä henkilöllä on myöskin avain, tässä se näkyy kurkun kohdalla, mutta mulle tämä jotenkin kuvasti sitä sydänaluetta, ja täälläkin kortissa meillä näkyy sydän, 5. huone, sitä hallinnoi leijona, leijona kuvastaa myöskin sydäntä, kun puhutaan anatomiasta. Eli täällä tämä sydän on hyvin voimakkaasti nyt tässä luennassa mukana, mutta sitten meillä täällä tarotkorteissa meillä näkyy ylipapitar, joka kuvastaa sitä, että me ei ehkä paljasteta meidän avoimia ajatuksia muille. Miekkojen lähetti myöskin kuvastaa ajattelua, että täällä ei sitä niin kuin täällä puolella sydäntä näy. Eli täällä on jonkunlainen, että me ei olla sydäntasolla samalla aaltopituudella meidän ajatusten kanssa. Eli täällä ei ehkä olla jollakin tavalla ilmastu avoimesti meidän tunteita tai ajatuksia jollekin henkilölle. Tässäkin kortissa meillä muuten näkyy maskeja. Eli täällä on ehkä vähän sivuuten tuohon luentaan 2, mutta vähän eri teemalla siinä mielessä, että musta tuntuu, että jommalla kummalla teistä, jos tää on semmoinen henkilö, jonka sä tiedät, että täällä ei olla rehellisesti, täällä on kannettu sydämessä jotakin, mistä me ei olla rehellisesti kommunikoitu. Tässäkin henkilö, eläin, pitää tätä sydäntä täysin tässä rinnassa, josta hän ei halua päästää irti. Täällä voi olla, että täällä ehkä ollaan vielä jossakin menneisyyden henkilössä kiinni, ja me ei olla vielä päässyt siitä täysin vapauteen. Tai joku ehkä, mulla tulee hyvin voimakkaasti fiilis, siis siinä mielessä, että tämä on joku henkilö, jonka kanssa sulla on jo historiaa, ja lanttien 6 kuvastaa myöskin sitä, että me ollaan investoitu johonkin. Ja musta tuntuu, että joku ei ole valmis päästämään vielä susta irti, mutta tätä ei ole vielä ehkä kommunikoitu rehellisesti sun kanssa. Ja musta tuntuu, että tämä henkilö on miettinyt, täälläkin sanotaan, että vastaus löytyy sinun sydämestäsi, ei sinun mielestäsi. Että henkilö on ehkä yrittänyt käydä läpi, tai ehkä yrittänyt järkeillä sitä, että okei, no tämä meidän ero, tämä johtui siitä, että kun ehkä käytännön tasolla jotkut asiat ei matchannut tai sitä tätä tuota, mutta koko ajan tämä henkilöllekin tavalla valuu tänne sydäntasolle ja sydän sanoo toista kuin mieli.
Ja lapsi kuvastaa myöskin puhtautta ja viattomuutta. Et musta tuntuu, että täällä on joku henkilö sun menneisyydestä ehkä jollakin tavalla just käynyt läpi tätä teidän eroa, tai ehkä myöskin stalkannut sua jollakin tavalla. En tiedä, miksi noin oli pakko sanoa, että en tiedä, onko sulla sosiaalista mediaa jossakin. Että henkilö ei ole vielä päässyt susta täysin irti. Ja hän on ehkä esittänyt, että joo, kyllä, nyt on tästä, ei kiinnosta, mutta musta tuntuu, että täällä on ihan päinvastainen energia. Musta tuntuu, että tämä henkilö on yrittänyt löytää vastauksia jollakin tavalla tähän, että minkä takia mä oon vielä kiinni tässä Pakan 3 henkilössä, ja minkä takia meidän suhde kaatu, ja täällä tämä sydän, että henkilö ei ole valmis vielä päästämään susta irti selkeästikään. Ja hän haluaa tulla ja kommunikoida tämän sun kanssa jossakin vaiheessa. Meillä on 31 ja 31 tässä pöydässä, joka mulle kuvastaa sitä, että jos meillä olisi päinvastoin, olisi 31 ja 13, niin tämä kuvastaa peilikuvaa. 31 ja 31 kuvastaa sitä, että me sisäisesti, mitä me ollaan toivottu, niin vastaa sitä meidän fyysistä maailmaa. Eli jos tämä olisi toisinpäin, niin täällä henkilö ajattelisi sua, mutta tämä on vasta täällä astraalimaailmassa. Me ei olla vielä heijastettu sitä tavallaan näkyviin siinä meidän fyysisessä maailmassa, mutta nyt kun nämä numerot täällä matchaa toisiinsa, niin meidän toiveet alkaa jollakin tavalla manifestoitua tässä fyysisessä maailmassa. Elikkä, jos tämä asia on ollut henkilöllä vasta mielen päällä, ja kun täällä on tätä hiljaisuutta, täällä on jonkunlaista hiljaiseloa ollut teidän kahden välillä. Tämä voi olla myöskin henkilö ihan näin sivukommenttina, josta sä et ole kuullut pitkään aikaan, niin voi olla, että hän haluaa jollakin tavalla ilmaista, mitä hänellä on ollut sydämensä päällä. En välttämättä sano, että kaikille teistä henkilö haluaa palata yhteen, mutta täällä on jäänyt jotakin asioita sanomatta. Ja hänellä saattaa olla ehkä semmoinen olo, että täällä on ehkä, että hän on jollakin tavalla tajunnut, että minkä takia tämä imbalanssi teidän suhteessa on tapahtunut. Tai hän haluaa ehkä antaa sulle takaisin jotakin, mitä hän ei osannut antaa ennen. Mutta joillekin teistä tämä todellakin on. Hyvin vahvasti tulee se, että henkilö ei vielä pystynyt päästämään susta irti ja haluaa tämän sulle kommunikoida. Eli täällä on tämä tavallaan se, että tämä asia on ollut vasta ajatustasolla, nyt alkaa näyttäytyä fyysisesti. Että sanoisin, että ehkä aika nopeasti tämä kommunikaatio saattaa teidän kahden välillä tapahtua. Että ihan netin välityksellä varmasti suurimmalle osalle teistä tämä voi ilmaantua. Ja sanoisin, että kannattaa uskoa siihen, että mitä tämä henkilö sanoo, koska täällä on tätä rehellisyyttä ja lasta näin paljon. 5. huone kuvastaa myöskin lapsia. Elikkä kaikki asiat, mitä tämä henkilö sulle ilmaisee, niin tulee täysin puhtaasti sydämestä. Mä en usko, että täällä enää on mitään maskia, mitä henkilö kantaa. Tämä on täysin autenttisesti sen pohjalta, mitä henkilö on sisäisesti käynyt läpi. Että täällä varmasti on jonkunlaista, mulla tulee sellainen pyörremyrsky mieleen, että täällä varmasti on ollut aikamoista myllerrystä, jota henkilö on joutunut käsittelemään. Ja silti hän ei ole pystynyt susta päästämään irti. Ja hänellä on ehkä tullut jonkunlainen aha-elämys jonkun asian suhteen, että miten tässä suhteessa on annettu ja vastaanotettu. Että ehkä hän on huomannut tavallaan ne omat viat myöskin itsessä ja miten hän haluaisi ehkä lähteä tästä, jos sä haluaisit ottaa hänen sydämensä vastaan, niin miten te voisitte lähteä tästä yhdessä luomaan tasapainoisempaa suhdetta, että niin kuin tässäkin näkyy, että me annetaan toiselle 3 lanttia ja toiselle vaan 2. Että miten me voitaisiin luoda se suhde sellaiseksi, että molemmat saa 3 lanttia. Että molemmilla on tasapuolinen ja tasavertainen olo tässä suhteessa. Että täällä varmasti on ollut jonkunlaista tämmöistä, että ehkä sä oot ollut enemmän investoinut tähän henkilöön, mitä hän on ollut investoinut suhun. Ja nyt hän on tullut katuman päälle sitten, kun hän on käynyt tätä asiaa mielessään läpi ja huomannut, että mitenkä tökerösti mä oon tässä ja tahmeesti käyttäytynyt tässä suhteessa, että nyt on aika skarpata ja haluan tämän henkilön takaisin, koska hän oli oikeasti mulle niin hyvä, että täällä on tämä sydän vielä tosi lujasti kiinni tässä suhteessa. Ja silloin kun sekoitin näitä kortteja tai tuossa kanavoin näitä kortteja, niin nämä kaikki tuli tosi tavallaan nopeasti. Että mun ei tarvinnut hirveästi miettiä ja jahkailla, kun mä niitä kortteja otin. Eli tämä asia, mitä henkilö tulee sulle ilmaisemaan, niin on varmasti ollut semmoinen, mitä henkilö on käynyt mielessään läpi todella paljon. Ja se tulee sieltä niin kuin aivan luonnostaan. Että täällä ei enää ole sitä minkäänlaista maskia, mitä henkilö on ehkä tähän asti vetänyt, että ihan näin esimerkkinä on saattanut näyttää siellä sosiaalisessa mediassa, että katoppa, mulla on kaikki hyvin, ei mua kiinnosta, mulla on saattanut olla jo uusi ihminen siinä kyynärvarressa kiinni ja näin poispäin, mutta silti tuntuu, että henkilöllä on kuitenkin jäänyt jotakin vielä täältä sanomatta ja se, että missä mittakaavassa tämä on, onko se sitten vaan, että henkilö haluaa pyytää sulta anteeksi ja ilmaista sen, että hän ymmärtää sen, että minkä takia teidän suhde tuli päätökseen ja yrittää ottaa vastuuta siitä omasta puolestaan tavalla, että minkä takia se suhde kaatui. Ja aika isolle osalle teistä varmasti täällä vielä on tämä tunneyhteys suhun olemassa ja hänellä saattaa ehkä olla se, että voitaisiko me löytää yhdessä semmoinen avain, joka sopisi tähän lukkoon, joka on tässä meidän suhteessa ollut aikaisemmin, jotta me voitaisiin lähteä avaamaan näitä tavallaan erimielisyyksiä ja sitten sitä kautta avautumaan yhdessä.
Tämä oli aika tämmöinen asian ytimeen luento. Mä en tästä sen enempää saa irti, mutta toivottavasti tämä sulle resonoi ja antoi sulle vähän ehkä vinkkiä ja vastauksia siihen, että mitä seuraavaksi voisi ehkä sun rakkauselämässä näyttäytyä. Joten pidemmittä puheitta siirrytään sitten 4. ja viimeiseen ryhmään. Ja pahoittelut tosiaan, niin kuin sanoinkin tuossa aikaisemmissa ryhmissä, että mulla on tosiaan tässä tämä video pyörimässä ihan kaikkien näiden pakkojen läpi, että mulla ei ole hirveästi aikaa käydä yksityiskohtaisesti kaikkia läpi, mutta ihan näin sanotaan pintapuolisesti yritin tässä sulle vähän valaista sitä, että mitä mä tunnen ja sitten, että mitä voit olettaa, että sun rakkauselämässä seuraavaksi tapahtuu. Mutta lähdetään sitten pidemmittä puheitta meidän viimeiseen ryhmään, ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmissa ryhmissä, eli mä laitan nämä kaikki kortit tähän pöytään alkuun, ja sitten lähden avaamaan, että mitä mä tässä tunnen. Eli ensimmäinen kortti meillä on rakastavainen, tai rakkaus. No rakastavainen ehkä voi olla se käännös tässä. Sitten meillä on Uranuksen energia. Valinta. Sitten meillä on tämän näköinen kortti, joka sanoo, että elämä on sarja jatkuvasti muuttuvia syklejä. Kun me vältämme muutoksia, me vältämme luontaista elämän flowta ja aiheutamme turhaa stressiä. Mene virran mukana. Voit olla yllättynyt siitä, mihin se johtaa. Sitten meillä on Peacock. Nyt mulla jotenkin takkua tämä mun englannin käännös. En nyt yhtäkkiä muista, että mikä tämä oli suomeksi, mutta varmasti tunnistat eläimen tuosta. Ja joka sanoo, että anna sen loistaa. Vautsi. No sitten meillä oli tarotkortteja täällä. Meillä on miekkojen 2, maljojen 7. Otetaan vähän tonne päin ja saadaan vähän tilaa näille korteille. Ja sitten meillä on lanttien 10. No ihan ensimmäisenä pakko sanoa, musta tuntuu, että sulla on tulossa tässä tämmöinen vaihe elämää, että sulla on useampi vaihtoehto, niin sanotusti rakkauselämässä joista valita. Ja se, että täällä on tosi paljon tätä sydäntä myöskin, niin kuin oli tuossa aikaisemmassa ryhmässä näin niin kuin symbolisesti. Tässäkin näkyy sydäntä ja täälläkin näkyy tässä Peacockissa, meillä näkyy sydän, joka avautuu. Ja oliko täällä vielä jossakin muualla? Että täällä todella voimakkaasti on nyt jollakin tavalla tämmöinen, mulla tulee semmoinen hyvin pakahtunut tunne. Että sä oot ehkä sisäisesti tehnyt jonkunlaista työtä, että sä oot ruvennut kultivoimaan sisäisen rakkauden tunnetta itsessäsi, ja se on alkamassa näyttäytyä ulkopuolelle. Että täällä niin tämä Peacock näyttää myöskin nämä siipensä, että tämä sisäinen rakkaus täällä huokuu ulkopuolelle, ja muut ihmiset alkaa sen nähdä. Ja tiedätkö, mitä silloin monesti tapahtuu, on se, että yhtäkkiä ihmisiä alkaa tulla niin kuin ikkunoista ja ovista. No ei nyt ihan kirjaimellisesti, mutta kuvainnollisesti ainakin. Että ihmiset alkaa kiinnostua susta ja ne näkee sut hyvin vetovoimaisena, koska tämä vetovoiman tunne on sulla sisällä itsessäsi ja se alkaa sitten huokua ulkopuolelle. Uranus tai Uranus kuvastaa tarotessa torninkorttia ja yllättäviä muutoksia. Ja tämä yllättävä muutos, mitä mä näen tämän tässä, on se, että sä oot ehkä voinut olla tässä itseksesi jo jonkun aikaa tai oot ehkä ollutkin jo deittimarkkinoilla, mutta nyt tämä tavallaan potentiaalisten kumppaneiden määrä yhtäkkiä vaan eksponentiaalisesti lisääntyy. Ja niin kuin puhuin, että täälläkin on tämä valinnan kortti, että sä joudut varmasti tekemään jonkun valinnan näiden kaikkien maljojen, että kun täällä maljat kuvastaa just, että millaisia vaihtoehtoja meillä on edessä ja meidän on valittava joku, ja tuo henkilökin näyttää vähän hämmentyneeltä siitä, että minkähän malja mä nyt noista oikein valihtisin. Että mikä voisi olla se potentiaalinen pitkäaikainen kumppani täällä. Että täällä on tosi paljon tämmöistä romantiikan energiaa varmasti tiedossa, mutta se, että täällä joudutaan ehkä nyt karsimaan, että tässä on ehkä tulossa tämmöinen vaihe sun elämästä. Täällä on todella paljon nyt näitä potentiaalisia kumppaneita, ja sä joudut sitten sanomaan ei sitten muille, ja täällä on ehkä yksi, joka jollakin tavalla korostuu yli muiden, että kun täällä on tämä Peacock myöskin, että meillä on näitä lintuja täällä, ja sitten on tämä yksi, joka oikeasti niin kuin valaisee jollakin tavalla koko tämän ympäristön, ja sä tuut varmasti huomaamaan tämän henkilön täältä. Että täällä niin kuin valitettavasti ehkä joutuu olemaan sellainen tilanne, että sä joudut sanoa ei aika monellekin henkilölle, mutta se, että kenelle sä sitten sanot kyllä, niin täällä on hyvin suuri potentiaali sille pitkäaikaisuudelle. Ja sitä kannattaa myöskin pitää mielessä, että kun sitä valintaa tekee, että mikä näistä kumppaneista voisi olla mulle se, että se ei jää pelkästään sinne hauskan tasolle, vaan se, että mikä voisi luoda tai tuoda mulle sellaista pitkäaikaista turvaa, ja missä mä koen, että tämä henkilö haluaa myöskin sitoutua minuun.
numero 9 kuvastaa syklin loppumista, eli kun puhuin siitä, että täällä on ehkä voinut olla, sanotaan, ehkä vähän tämmöinen yksinäinenkin kausi, tai sä oot ollut jollakin tavalla, että ei kiinnosta kukaan, ei kiinnosta, mutta nyt täällä on aktivoitumassa aivan ylös niin kuin Uranus tai Uranus kuvastaa myöskin semmoista yllättävää tapahtumaa, yllättäviä muutoksia, että yhtäkkiä sulla on, niin kuin sanoin, että ikkunasta ja ovista alkaa jo melkein tulla näitä potentiaalisia kumppaneita, ja sitähän tämä kesä monesti tekeekin ihan näin yleisesti, että me ollaan talvet kotona ja ei hirveästi käydä missään, kun kesä tulee ja aurinko paistaa ja alkaa olla kaiken maailman tapahtumia, niin ihmisethän sitten lähtee ulos, ja sitä kautta me tavataan sitten uusia ihmisiä. Et mä en tiedä, onko nämä potentiaaliset kumppanit jo sellaisia, että sä tiedät nämä, vai onko nämä sellaisia, että mitkä tässä sitten sanotaan kesän mittaan alkaa sulle näyttäytyä elämään. Meillä on numero 17 täällä, kun laitetaan 1+7 yhteen, me saadaan numero 8, jota kuvastaa Saturnus. Ja Saturnus kuvastaa karmaa. Eli tämä voi olla jollakin tavalla karmallinen läksy sulle jollakin tavalla. En tiedä, miten tämä on sidoksissa, mutta täällä on ehkä sitäkin, että täällä on voinut olla aikaisempia kokemuksia. Kannattaa reflektoida siihen, että miten ehkä vastaavissa tilanteissa, jos näitä on sulle esiintynyt, niin onko täällä jotakin, mikä on ehkä täällä on lähdetty niin sanotusti deittailemaan useampaa henkilöä, mikä ei moraalisesti ja eettisesti välttämättä ole ok. Että täällä ehkä se sama läksy saattaa olla tulossa sun elämä, että täällä taas on näitä potentiaalisia kumppaneita. Osaatko sä sanoa ei sellaisille, jotka ei sua heti niin kuin alkuunsakaan kiinnosta? Että täällä varmasti on tähtäimessä tämä, että kenen kanssa mä voin luoda sitä jotakin pysyvää. Ja niin kuin sanoin, että täällä on joku, joka korostuu yli muiden. Ja kannattaa, niin kuin täälläkin sanotaan, että menee virran mukana. Ehkä täällä voi olla myöskin sitä, että sua ehkä pelottaa, ehkä joillekin teistä lähteä tämän henkilön kanssa, tai tehdä sitä valintaa, että voi olla myöskin se, että no mä oon ollut tässä niin sanotusti oman mukavuusalueen ulkopuolella jo pitkä aikaa, että en mä nyt halua tästä yhtäkkiä hypätä mihinkään pitempään, mutta anna sille mahdollisuus ja lähde sen virran mukana ja lähde katsomaan, että mihin se voisi sua lähteä viemään. Mutta siis todella romantiikkapainotteinen kesä varmasti sulle tiedossa. Jos ei tähän asti ole ollut, niin varmasti tulee olemaan nyt. Ehkä niin kuin täällä tämä Uranus puhuukin siitä, että yllättävästi tämä tilanne saattaa muuttua aivan ylös alasin. Ja täälläkin puhutaan, tässä sanotaan change, joka kuvastaa muutosta. Eli täällä on suuri muutos nyt tulossa tässä sun romantiikkasaralla ja rakkaussaralla varsinkin. Ihan sivukommenttina taas kiinnitän huomiota näihin hiuksiin, niin kuin kiinnitin ensimmäisessä ryhmässä, en tiedä onko ensimmäisessä ryhmässä jotakin viestejä sulle, mutta täällä kiinnitän huomiota näihin hiuksiin. Että tällä henkilöllä, kenet sä tulet törmäämään, joka tämä on tämä meidän peacock, varmasti hänellä on jollakin tavalla ehkä mielenkiintoiset hiukset, voi olla pitkät hiukset, tai hän tykkää laittaa hiuksia jotenkin, tai hänellä on ollut pitkät hiukset, en tiedä miksi tämä hiukset jotenkin täällä korostuu. Tai sitten ehkä tämä vaatii sua jotenkin laittamaan sun hiuksia jotenkin, en tiedä, ootko miettinyt, että pitäisikö leikata hiuksia tai laittaa niitä jotenkin, niin tällä on ehkä kannustus siihen näin sivukommenttina, että jos oot miettinyt meneväs vaikka jonnekin festareille, niin laita sun hiuksia jotenkin erikoisella tavalla, koska musta tuntuu, että tämä henkilö ehkä saattaa myöskin löytää sut tai kiinnittää huomionsa suhun sun hiusten vuoksi. Että jotenkin nämä hiukset täällä korostuu. Ja myöskin jotenkin se, kun täälläkin henkilöllä näkyy tätä mekkoa, että jotenkin tämä mekko täällä, tässäkin näkyy mekko, että jotenkin laittautuu. Että henkilö voi olla myöskin hyvin kaunis tai komea, ota se miten resonoi, että täällä voi olla hienosti pukeutuneisuutta tai jollakin tavalla charmaattinen, filmaattinen tai hyvän näköinen näin muuten. Hevonen täällä, ei vesimies. No vesimieskin varmasti. No itse asiassa Uranus sitä hallinnoi vesimies. Ja toinen, mikä mulle tuli mieleen, on jousimies. Nämä 2 merkkiä voi olla varmasti sellaisia ehkä, jotka voi olla tyypillisiä henkilölle. Kannattaa ehkä kysyä, jos tapaat jonkun tämmöisen peacockin tapaisen henkilön tässä kesän aikana, johon sulla muodostuu tämä romanttinen yhteys ja semmoinen, että tällä voisi olla tämä potentiaali pitkäaikaisuudelle, niin vähän ehkä kysellä sitä, että löytyykö näitä merkkejä hänen kartastaan, voit ehkä yllättyä. Tai jos ei löydy, niin tämä voi ehkä kuvastaa tätä henkilön luonnetta. Tällä saattaa olla, että henkilö tykkää jollakin tavalla matkustaa, tai hänellä on semmoinen olo, että hän haluaa vapautta paljon ympärilleen ja elämäänsä, tykkää luoda elämää vähän oman näköisekseen, että niin kuin sanotaan, että tämä henkilö erottuu jollakin tavalla muista, jollakin tavalla. Täällä on jotakin piirteitä tässä henkilössä, jotka korostuu, että nämä voi olla ihan fyysisiä tai sitten ihan käytännön, että miten henkilö käyttäytyy tai miten hän ajattelee maailmasta. Vesimiehet ovatkin sellaisia henkilöitä, että he ajattelevat asioista hyvin eri tavalla tai eri perspektiivistä, mitä ehkä massassa, ja sitä kautta he yrittää herätellä massaa ajattelemaan asioista tavalla, johon me ei ole aikaisemmin totuttu, että me voidaan uudistaa meidän yhteiskuntaa tai ajattelutapaa
elämäntapaa tai sitä, että miten me ihmiset ollaan ylipäätään. Että täällä voi olla ehkä mielenkiintoista keskustelua myöskin tämän henkilön kanssa, mitä te käytte läpi. Että kannattaa ihan ajatuksella kuunnella, millaisia ajatuksia henkilöllä on, varmasti aika mielenkiintoisia. Täällä näkyy tässä kortissa kruunu tässä linnun pään päällä. En tiedä, no ihan ensimmäisenä tuli myöskin leijona mieleen voi olla, niin kuin tuossa ensimmäisessä luennassa, tai ensimmäisessä pakassa myöskin leijona korostui hyvin paljon, eli jos luenta ensimmäinen pakka vetää sua puoleensa, niin siellä voi olla jotakin ylimääräisiä viestejä sulle. Mutta täällä korostuu just tämä niin kuin päälaki, ehkä henkilöllä voi olla jotakin päähinettä myöskin, mitä hän tykkää käyttää. Tai se, että hän voi olla myöskin jollakin tavalla johtoasemassa jossakin, että kun kruunu kuvastaa kuninkuutta, että en tiedä, onko tämä joku tämmöinen sivukommentti joillekin teistä. Mutta nyt haluan palata takaisin tuohon pääraiteelle siinä mielessä, että täällä on nyt jonkunlainen valinta, mitä sun täytyy tehdä. Että täällä varmasti on useampi vaihtoehto tulossa sun elämään, ja musta tuntuu, että ehkä kaikki he korostuvat jollakin tavalla. En usko, että täällä ehkä kaikille teistä on semmoinen tilanne, että täällä on hirveästi kiinnostuneita, mutta vain yksi tavallaan nousee sieltä esille, vaikka se nyt tuli tossa, mutta joillekin teistä täällä voi olla myöskin, että kaikki nämä henkilöt, mihin sä kiinnostut, niin he korostuu jollakin tavalla, ja sä löydät romantiikkaa kaikkien niiden kanssa, ja sen takia tämä valinta on täällä, ja se karma jollakin tavalla linkitettynä, että ei lähdetä luomaan negatiivista karmaa siinä mielessä, että me ollaan ei-moraalisia toisia kohtaan, tai että me lähdetään tavallaan vedättämään muita, että ollaan autenttisia ja rehellisiä alusta asti, että no vaikka siinä deittailuvaiheessa ihan ilmasta, että mulla on tässä useampi, ketä mä tapaan tällä hetkellä, että en ole vielä osannut päättää. Että ihan siis se on toiselle reilua, että molemmat tietää, missä mennään. Että ei ole sitten semmoista yllätystä toiselle tulee jossain vaiheessa, sä ootkin tapaillut muita tässä samaan aikaan, että se sitten rikkoo sitä luottamusta. Että en tiedä, miten tämä karma täällä on sidottuna tähän, mutta ehkä jonkunlainen läksy tähän on sidottu. Tai se, että tämä henkilö tai henkilöt on jollakin tavalla niin sanotusti karmallisesti yhteydessä suhun. Ja kaikki, kun puhutaan näin niin kuin karmallisista suhteista, niin kaikilla meillä, tai kaikki ihmiset, kenen sä tapaat, meillä on jonkunlainen karmallinen sidos, totta kai. Mutta se, että täällä ehkä on sitä, kun puhutaan niin kuin karmallisesta suhteesta, niin ehkä kuvastaa sitä, että täällä on jonkunlainen läksy linkitettynä tähän teidän suhteeseen. Että kannattaa myöskin vähän reflektoida sitä, että mitä menneisyydessä, jos tämä on sellainen tilanne, että sulla on käynyt tämä aikaisemmin läpi, tai sitä, että mitä tämä tilanne yrittää sulle henkilötasolla myöskin opettaa. Että täällä voi olla joku tämmöinenkin linkitettynä tähän. Mutta tässä oli oikeastaan tämänkertainen, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmille luennoille, että pakko pitää nämä vähän tämmöisenä pintapuolisina ja lyhyempinä, kun mä yritän nyt kuvata tämän koko session yhdellä kertaa, ja mulla ei hirveästi ole muistia tuossa mun puhelimessa, niin joudun pitämään nämä vähän tälleen pintapuolisena, mutta toivottavasti tämä antoi sulle vähän perspektiiviä, että mitä tässä rakkauselämässä voisi olla tulossa sulle seuraavaksi. Ja kaikille ryhmille nyt tässä vaiheessa haluan kiittää, että olit täällä mun kanssa, ja toivottavasti luenta, minkä olitkaan sitten valinnut, niin resonoi sulle, ja toivottavasti mä näen sut myös mun tulevissa videoissa. Joten ei muuta kuin kiitoksia paljon, ja moi moi!